Stallone. Stiistai. Morjesta pöytään ja tervetuloa seuraamaan uutta Apassilon asiaohjelmaa. Ollaankin päästy mukavasti vauhtiin ja ollaankin 80-luvun loppupuolella, joten seuraava elokuva onkin vuodelta 1987 ja elokuva nimeltä Over the Top, eli terästäkin kovempi, jonka ohjasi sitten, mikä se oli, Menahem Golan. Ja hän on muun muassa ohjannut Chuck Norrikselle loistavan Delta Forcen. Niin, käydäänpäs pikaisesti juoni läpi. Sylvester Stallone esittää Lincoln Hawk-nimistä tyyppiä, joka on rekkakuski. Siinä kun hän ajelee rekkaa, niin ylimääräistä rahaa tarvii, niin hän käy vähän vääntämässä kättä. Hänellä on suuri unelma, hän haluaa, että hänestä tulee kädenväännön maailmanmestari. Hänellä on myöskin toinen unelma. Hänellä on meidän poika, kenen kanssa hän ei ole minkäännäköisissä väleissä. Ja hänen ex-vaimo, kun kuolemaisillaan, sen ex-vaimon viimeinen toive olisi, että poika ja isä saisivat välinsä kuntoon. Joten Lincoln Hawk käy hakemassa poikansa ja sen jälkeen tulee sellainen eräänlainen road trip, joka päättyykin sitten siihen, että he osallistuvat kädenväännön MM-kisoihin. No totta kai pojan pappa, jota esittää loistava Robert Loggia. Hän yrittää tehdä kaikkensa, että se suhde ei etene mihinkään. Totta kai siinä sitten alkaa, noi välit alkaa pikkuhiljaa lämpenemään Lincolnin ja hänen poikansa välillä. Vittu, mä en niin kuin ymmärrä. Ensinnäkin lähdetään siitä liikkeelle, että tää on ihka ensimmäinen Sylvester Stallonen elokuva, minkä mä oon nähnyt. Ja mä muistan, kun mä pienen lapsena tämän näin, niin totta kai se teki suuren vaikutuksen ja tuli paljon sen jälkeen kättä väänneltua tuolla ympäri ämpäri muiden nulikoiden kanssa. Kakarana tätä elokuvaa oli paljon helpompi ymmärtää kuin aikuisena. Aikuisena mä oon tätä niinku, viimeksi nyt kun mä tämän katoin, niin lähinnä vaan oli montuaakin, miten vitun typerä leffa on oikeasti kyseessä. Tässä ei ole niinku taas päätä eikä häntää, ja eikä tää kädenvääntö nyt niin vitun kuulilaio, että tähän tarvii laittaa saatana tollaisia tuotantoarvoja. Elokuvissa ei oikeastaan muita tähtinäyttelijöitä esiinny. Ainoastaan Robert Loggia on semmonen näyttelijä, jota voi niinku oikeastaan nimeltä mainita. Muita tyyppejä mä en käytännössä tunnistanut tästä leffasta ollenkaan. Helvetisti ilmeisesti ihan oikeita kädenvääntäjiä tässä elokuvassa on ja silleen. Tää ei oo mikään toiminta-elokuva, tässä on toimintaa oikeastaan se viimeinen, se turnauskohtaus, kun se alkaa. Siellä mitä erikoisempia tyyppejä tulee vastaan sitten Lincolnille ja hän raivaa itsensä sinne finaaliin asti. Leffa on loppujen lopuksi aika tylsää semmoinen draama, missä on todella siirappinen juoni. Sen ihmissuhteen luominen poikaan, Lincolnin ja sen pojan välillä, niin se on niinku käytännössä se pääosa koko tästä leffasta. Mitä muuta pitäisi mainita? No, tunnusmusiikki on ihan täyttä 5 tähden materiaalia ja se tulee saamaan tämän takia lisää pisteitä, eli Sammy Hagarin Winner Takes It All on tämän biisin tunnusbiisinä ja se on ihan helvetin hyvä biisi. Käykää googlettamassa. Muun muassa Brother Fire Tribe on tehnyt siitä myöskin oman coverin. Joten annetaan sitten ne tähdet eikä venytellä sen kummemmin tätä arvostelua. Tähtiä tulee 2 kappaletta. Aika pitkälti sen Sammy Hagarin tunnusbiisin takia. Se on oikeasti helvetin kova biisi, mutta muuten ei tätä oikein voi suositella muutenkin näillä hardcore Sylvester Stallonen faneille. Aika on todella rankasti tätä elokuvaa nakertanut, joten en tiedä. Jättäkää mieluummin sitten vaikka katsomatta. 2 tähteä. Stallone. Stiistai. Ja sitten siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on vuodelta 1989 valmistunut Rambo 3. Eli Rambo asustelee Thaimaassa, munkkiluostarissa. Hän on tietenkin rauhanmiehenä siellä ja avittaa, haluaa pois kaiken paskan keskeltä. Sitten kun hänellä on pikkurahasta pulaa, hän käy jossain keppitappelussa hakkaamassa jonkun. Eli
täydellistä rauhanmiehen toimintaa. Sinne yhtäkkiä luostarin omen taakse ilmestyy Richard Grennan esittämä Trautman, joka pyytää Ramboa viimeiselle tehtävälleen Afganistaniin, jolloin kapinalliselle pitää toimittaa vähän aseita. Aseiden toimitus hän menee sitten täysin päin vittua niin, että Trautman jää sitten panttivangiksi. Rambolle sitten tulee sähke siitä, että Trautman on panttivankina, joten eräänlainen koston himo taas ottaa vallan ja Rambo menee Afganistaniin avittamaan kapinallisia ja samalla, että saisi Trautmanin vapautettua. Kyseisen leffan hän ohjasi Peter MacDonald. Mies on ohjannut myöhemmin Jean-Claude Van Dammelle sellaisen elokuvan kuin The Legionnaire, eli legionialainen. Me just Villen kanssa äsken käytiin tätä elokuvaa vähän läpi, että mikä vittu tässä leffassa mättää. Tässä leffassa jotenkin, siis tässä on pintapuolisesti kaikki ihan oikeasti hyvin kohdallaan. Tässä on hyviä toimintakohtauksia, tässä on hyviä räjähdyksiä, mutta sitten tästä puuttuu se pala sielua, mikä on kaikissa muissa Rambo-elokuvissa todella vahvasti läsnä, niin tässä se puuttuu kokonaan. Mun mielestä tämä Rambo-hahmona on vähän jopa kliseinen ja hän ei ole niin Rambo. Hän on jotenkin, siis Sylvester Stallone yrittää olla Rambo, mutta hän ei ole sitä. Musta jotenkin tuntuu, että tämä elokuva tehtiin sen takia, että Sylvester Stallone oli pienessä alamäessä tohon aikaan, koska edellinen elokuva Over the Top teki itse asiassa floppas lippuluukulla ja piti äkkiä saada ura takaisin raiteille, niin totta kai ne tarttu sitten Rambo-franchiseen ja oli helpot rahat tiedossa. Mun mielestä tää pahiskin, mä en muista edes kunnolla niitä pahiksia enää, vaikka tosta ei oo edes kauheasti aikaa. Kun mä tämän katoin, kaikissa muissa Ramboissa ne pahikset on todella isossa osassa ja sä muistat ne todella hienosti ja ne on osa sitä elokuvan tota kokonaisuutta. Tässä ne kokonaan mun mielestä vähän niin kuin puuttuu. On se ihan näennäisesti tässä olemassa se pahis, mutta hän ei ole mitenkään hyvä. Sylvester Stallone näyttelee huonosti tässä. Ja ei, en voi sanoa, että tunnistaisin häntä Ramboksi pätkääkään. Ja tähtiä mä irrotan tälle tasan 2 kappaletta. Tää on ihan ylivoimaisesti huono Rambo-elokuva. Ja jos tää ei olisi se Rambo-elokuva, niin mä olisin todennäköisesti antanut tälle jopa vielä vähemmän. Joten 2 tähteä saa riittää. Mä oon todella todella pahoillaan. Stallone, tiistai. Ja siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on vuodelta 1989 valmistunut. Tango & Cash, kyseisen leffan ohjas mies nimeltä Andrei Konchalovski. Miehen ehkä se tunnetuin elokuva, mitä hän on ohjannut, on Oscar-ehdokas Runaway Train, joka tunnetaan Suomessa paremmin Pakojuna, jota tähdittää herrat nimeltä Eric Roberts ja John Voikki. Kannattaa katsoa, todella hieno mestariteos on kyseessä. Ray Tango, eli Raymond Tango, häntä esittää Sylvester Stallone. Hän on semmoinen superkyttä ja samalla siellä kaupungissa toimii myöskin tommonen toinen superkyttä, Gabriel Cash, jota esittää sitten Kurt Russell. Heillä on vähän sellainen eräänlainen skapa päällä, eli kumpi pääsee isompiin lööppeihin, niin ja useimmin niin heillä on vähän semmoinen kisa, että kumpi on kovempi kyttä. No, rikolliset sitten päättää lyödä hyntyt yhteen ja ne hoitaa sitten tämän parivaljakon huumemurhasta, huumekaupasta ja murhasta sitten vankilaan. Heidät sitten ns. Lavastetaan sinne. Ja vankila, hän on täynnä sitten niitä vankilakundeja, ketä nämä jätkät on pidättäneet. Ja on ilmiselvää, että hirveän kauan aikaa he eivät sinne vankilaan voi jäädä, koska on selvä homma, että heidät tullaan sitten murhaamaan, joten ne päättää, että he karkaavat sieltä. Ja sen jälkeen lähtevät niiden roistojen perään, jotka heidät sitten lavastivat. Ensinnäkin kun tää leffa lähti, niin mä olin silleen, että jes, että nyt on hyvä meininki. Että tästä lähtee paljon hyvää läppää ja ihan ok väkivaltaa ja helvetin hyvää toimintaa.
Mutta puolen tunnin jälkeen alkaa jo tuntua silleen, että vittu, tää leffa vähän kiertelee itteensä. Semmoista pikku ympyrää jatkuvasti ympäri, että koko ajan sitä läppää heitetään. Jos loppuu ideat kesken, niin ne laittaa kaiken sen huumorin varaan. Jossain kohtaa se alkaa käymään todella puuduttavaksi ja alkaa se saatanan puhelimen räplääminen, eli leffa ei kiinnosta enää pätkän vitun vertaan. Jotenkin tuntuu, että tää oli vaan sellainen paskempi versio tappavasta aseesta. Yritetty saada samaa henkeä ja samaa meininkiä, mutta todella pahasti epäonnistuen. Jos mä oikein oon ymmärtänyt, niin tämän elokuvan, ne oli jo suunnitellut sen niin pitkälle, että näitä oli jo 4 osaa suunnitteilla, mutta kun tämä eka osa floppasi sen verran pahasti, niin ne päätti, että asia annetaan olla. Ja jos mä oikein ymmärsin, niin tämä koko tuotanto oli ollut yksi iso katastrofi ihan vain sen takia, että ohjaaja oli jo sitä mieltä, että tästä elokuvasta pitäisi ehdottomasti tehdä vakava, mutta tuotantoyhtiö oli sitten sitä mieltä, että tästä tehdään toimintakomedia. Ja se osoittautui mun mielestä isoksi virheeksi. Jossain kohtaa tässä alettiin myöskin jotain James Bond-maisia elementtejä tuomaan tähän elokuvaan muun muassa semmoisen superauton voimin. Itse olisin jättänyt kyseisen kohtauksen pois. Joten turhaan me tästä leffasta sen kummemmin jaaritellaan. Annetaan tähdet ja tähtiä tulee tälle elokuvalle 2,5 kappaletta. Paperilla tämä elokuva ja etenkin tämä alku toimii tosi mahtavasti, mutta sitten se puoli tuntia, niin sen jälkeen elokuva alkaa todella pahasti kiertämään ympyrää. Joten 2,5 tähteä on maksimi, mitä tälle voi antaa. Stallone, Stallone. Vuonna 1989 valmistui elokuva nimeltä Lock Up, jonka on ohjannut semmoinen mies kuin John Flynn. Hän on ohjannut myöhemmin sellaisen todella loistavan toimintaelokuvan nimeltä Out for Justice, eli katujen laki, jota tähdittää Steven Seagal. Sylvester Stallone näyttelee Frank Leonen nimistä tyyppiä, joka on vankilakundi. Hänellä on enää ihan muutama kuukausi aikaa istuttavana, ja hän on vähän sellaisessa avovankilameiningissä, eli päivät saa olla vapaana, ja yöt sitten istuu vankilassa. Enää se muutama kuukausi istuttavana, niin 1-2 sinne pamahtaakin sitten vartijat ja ottaa hänet mukanaan, ja sanoo, että nyt itse asiassa tämä sun vankila vaihtuu ihan täysin eri vankilaan. Eli hänet siirretään Gateway-nimiseen vankilaan, joka on ihan täysin vastakohta siihen avovankilameininkiin. Juonen takana on Warden Drummond-niminen tyyppi, jota esittää Donald Sutherland. Ja sittenhän tämä elokuva onkin siihen näin, että siellä on kyseinen vankilan täynnä vitun kyrpiä, vartijoita ja helvetin kusipäisiä vankeja. Ja tämä alkaa menee sitten siihen näin, että Donald Sutherlandin esittämä hahmo yrittää tehdä kaikkensa siihen, että Sylvester Stallone ja sitten Frank Leone murtuu siellä ja tekee jonkun vakavamman rikoksen, että hän saa sitten ison kakun. Mä oon sitä mieltä, että tää on semmonen leffa, jonka mä oon vähän niinku unohtanut. Ja olin jo sitä mieltä, että tää ei oo mikään kaksinen, tätä ei kannata sen kummemmin muistella. Mutta olinkin positiivisesti yllättynyt, että kyseessä olikin oikeasti tosi pätevä vankilaelokuva ja aika uskottava sellainen. Tykkäsin todella paljon. Meidän vartijat oli oikeasti tosi mulkkuja tyyppejä siellä ja todella väkivaltaisia. Ne teki oikeasti tosi kusisia asioita, että ne pääsis ton Frankin ihon alle. Ja jossain kohtaa he sitten myöskin tulee siinä asiassa onnistumaan. Myöskin vangit oli todella kuumottava jengi. Esimerkiksi sitä yhtä kovinta vankia tuossa esittää Johnny Landham. Hän on semmonen jätkä, joka vittu osaa esittää kyllä todella kovaa äijää. Jos ette tiedä kuka on mies, niin mies muun muassa näyttelee Predatorissa sitä yhtä tyyppiä, joka tykkää viilellä itseltänsä vatsan auki, kun se pyytää Predatoria luokseen. Mä pidin myöskin siitä, että hän löysi sitten sen oman kaveriporukan, jolla oli semmonen hauska harrastus, että ne tykkäs rakentaa sellaista vähän kunnon muskeliautoa siellä. Ja sillä yhdellä jäbällä käy vähän surullinen kohtalo siinä ja se oli mun mielestä uskottavasti kirjoitettu. Ja tähtiä irtoo 3,5 kappaletta. Hyvä elokuva on kyseessä. Ja katsokaa se avoimin mielin ja kattokaa se myöskin semmosena niinku
kattokaa vähän niin kuin jotain vahvaa draamaa kattois. Tässä on oikeasti hieno semmonen draaman kulku tässä elokuvassa. Stallone, Tiistai. Ja nyt ollaankin sitten päästy jo 90-luvun puolelle. Ja 90-luvun aloittaa semmonen elokuva kuin Rocky 5. Se valmistui tasan vuonna 1990. Ja ohjaajaksi valikoitui taas kerran John G. Avildsen, eli sama mies, joka ohjasi Rocky sen ihka ensimmäisen osan. Rocky voittaa Ivan Dragon ja siinä ottelussa tulee vähän kuokkaan niinkin pahasti, että hänelle tulee aivoveren tulppa sinne, joten hän ei voi enää varsinaisesti nyrkkeillä. Ja samalla perheenjäsen Pauli eli Adrianin veli on pistänyt Rockin raha-asiat tosi pahasti vituiksi. Joten käy niin, että Rocky menee vararikkoon ja vääjäämätön muutto Philadelphian kettoalueelle on taas edessä. Samalla Rocky on vähän niin kuin toimeeton, hänellä ei oikein mitään tekemistä siellä, joten oven taakse ilmestyy Tomi-niminen nyrkkeilijä, jota Rocky alkaa sitten valmentamaan. Sitä Tomia esittää semmoinen mies kuin Tommy Morrison, joka on ihan ihka oikea nyrkkeilijä. Ja samalla sitten Tomi alkaa nousemaan nyrkkeilyrankingissa tosi jyrkästi ja nopeasti ylöspäin, ja hänestä tuleekin pian maailmanmestari. Samalla heidän ympärillä alkaa pyörin semmonen mies kuin Duke, joka on niinku nyrkkeilymanageri, ja hän vähän vie sen Tomin pois sitten Sylvester Stallonein esittämältä Rockilta, ja välit alkaa vähän kirenemään. Itse elokuva on ihan täysin parodia ykkösestä. Se on kaikin puolin, niin kuin mä luulin ihan oikeasti aluksi, että tää on komedia. Tää on pakko olla vitsi. Ei, ihan tosissaan nää ei ainakaan oo. Ihan oikeasti siis, tässä elokuvassa mättää kaikki. Siis juoni on aika helvetin köykänen. Miten vitussa Rockilta on mennyt täysin ohi se, että se vitun Pauli on pistänyt noin raha-asiat päin vittuun. Siis niinku todella pahasti päin vittua, että ne menee konkkaan, kun ottaa huomioon, kuinka paljon niillä oli sitä vitun massia. Ja sitten ne muuttaa sinne niinku lähiöön. Vittu saatana. Mua alkoi niinku mietityttään, että niinku, miksi tää on tehty. No tää on ihan varmasti tehty taas sen takia, että Sylvester Stallonella oli tässä pari vähän heikompaa leffaa takana ja kävi niin, että taloudellisesti tultiin alas, niin piti saada taas homma raiteelle ja sitten tartuttiin siihen viimeisen franchiseen eli Rockiin ja tehtiin sitten se uusiksi. Tässä puuttuu uskottavuus ihan täysin. Tässähän näyttelee myös Sylvester Stallonein oikea poika eli Sage Stallone. Hän näyttelee siis Rockin poikaa tässä ja sekin tarina on niin vitun epäuskottava, että miten se niin kuin poikansa kanssa ne välit paskoo sen takia, että hän keskittyy liikaa treenaamaan sitä Tomia. Mä en tiedä, mun on niin vaikea sanoa, että niin kuin, mikä tässä ihan aidosti mättää. Musta tässä mättää niin kuin ihan kaikki ja tää alkaa olemaan niin kuin parodia itsestäänsä tää leffa. Tää leffa olisi ihan ehdottomasti ansainnut nelosen jälkeen paljon pitemmän tauon ja miettinyt sen ihan täysin alusta asti uudestaan. John C. Avildsen, eli tämä ohjaaja, on itse sanonut, että tämä oli kyllä semmoinen leffa, mikä niinku, hän ihan mielellään olisi jättänyt tekemättä. Että tämä oli alusta asti ollut kuulemma kuvauksessa todella pahaa vibaa ollut ilmassa, mikään asia ei toiminut ja käytännössä ohjaajana toimi Sylvester Stallone. Joten nyt tulee ne tähdet sitten. Mä annan tasan yhden tähden tälle elokuvalle. Mä en todellakaan voi antaa enempää. Tässä yritettiin jollain tavalla alkaa sitten kääntää kalkkunaksi tätä elokuvaa, esimerkiksi lopputappelun kohdalla, mutta kun elokuva oli jo siinä vaiheessa täysin menetetty. Sitä ennen se otettiin vähän liiankin vakavissaan, otti itse itseänsä tämä elokuva ja se oli siinä vaiheessa jo menetetty. Joten yksi tähti on maksimi, mitä tälle elokuvalle voi antaa. Stallone, Tiistai. Ja siirrytäänkin seuraavaan elokuvaan, joka on vuodelta 1991 valmistunut Oscar. Kyseisen elokuvan hän on ohjannut mies nimeltä John Landis. Hän on mun lempiohjaajia. Hän on muun muassa ohjannut Vaihtokaupat ja Prinssille morsian. Sylvester Stallone näyttelee Angela Snaps Provolonea, semmoista gangsteria, joka on päättänyt antaa isälleensä kuolinvuoteellaan
lupauksen, että hän lopettaa rikolliset puuhat. Ja siinä sitten alkaa sellainen ihan käsittämätön sekoilu, missä hänen tytär ilmoittaa, että hän on raskaana. Hän yrittää sitten saada noin, ilmeisesti se on sitä aikaa, kun yritetään saada tyttären, kun hän on raskaana, niin pitää olla tietysti mies ennen kuin hän synnyttää. Ja samalla on sitten tilanne myöskin silleen päällä, että kämppää vastapäätä on sitten poliisien tarkkailupiste, missä ne yrittää saada tätä snapsia kiinni itse rikollisista puuhista, vaikka hän yrittää päästä kaidalle tielle. Siis tämähän on Yhän huoneen elokuva. Alkaa semmoinen aivan käsittämätön sekoilu, sinne tulee mitäänkin ihmeellisempää porukkaa pyöriin. Erilaisten väärinkäsitysten kautta ja siis tässä tapahtuu vitusti liikaa tässä elokuvassa. Siis ottaa huomioon, että tämä on Yhden huoneen elokuva. Tässä on niin vitusti niitä hahmoja, että mä menin jossain vaiheessa tosi pahasti sekaisin, että mitä tässä elokuvassa edes tapahtuu. Tämä Oscar-nimihän tulee siitä, että hänen se tytär, kun on tullut paksuksi, niin sen on pannut paksuksi ton Angelo Snapsin toi autokuski, jonka nimi on Oscar. Eli sen tytär on vähän semmonen suhteellisen kevytkenkäinen. Sitten täytyy sanoa, että ensinnäkin tässä leffassa on tosi hyvät lavasteet. Että tää on niinku ihan vimpan päälle lavastettu. Että lavastettu ja puvustettu juttu ja ajan hengessä olevat musiikit soi tosi hienosti. Mutta tämän leffan ongelma on se, että tässä tapahtuu vitusti liikaa. Tässä ylinäytellään, tässä on semmoinen käsittämätön teatterimainen kosketus. Eli että kaikki eleet on vedetty niin yli. Ja se alkoi enemmänkin tuntua siltä, että pitääkö nämä mua ihan vitusti tyhmänä. Vai niin kuin, yrittääkö ne vähän liikaa alleviivata jotain tiettyjä piirteitä tässä elokuvassa. Sitten mua ärsytti se, että nämä mafiosot oli ihan vitun tyhmiä. Siis ihan vitun tyhmiä. Mua niin kuin ihmetyttää se, että niin kuin, miten helvetissä ne on saanut näinkin ison omaisuuden tehtyä, jos oikeasti noiden älykkyysosamäärä on tota luokkaa. Ja otin vähän sitten selvää, että tämä sitten ilmeisesti perustuu johonkin vanhaan näytelmään. Ja kyllä tämä sitten vähän niin kuin näyttääkin siltä. Tämä on ilmeisesti tämmöisellä vanhan liiton elokuvilla, missä niin kuin on tosi ylinäytellään, ylieleditään, niin se on kunnioitus sen ajan elokuvilla. Niitä tuli paljon silloin 40-luvulla ja 50-luvulla. Mutta mulle tämä juttu ei puto sitten alkuunkaan. Joten mä annan tähtiä sitten, ja tähtiä tälle elokuvalle tulee 1,5 kappaletta, eli 1,5 tähteä. Ja ilman näitä puvustuksia tämä elokuva olisi ollut vielä vitusti huonompikin. Stallone, tiistai. Ja siirrytäänkin seuraavaan leffaan, joka on vuonna 1992 valmistunut Stop or My Mom Will Shoot, tai paremmin Suomessa tunnettu Seis tai Mamma Ampuu. Sylvester Stallone näytteli Joe-nimistä poliisia, jonka äiti on tulossa sitten kylään. Hänen äiti on vähän semmoinen erikoisempi tapaus. On tosi ylpeä omasta pojastaan ja esittelee kaiken maailman lapsuuden juttuja. No, eräänä iltana hänen äiti sitten päättää pestä hänen Joen aseen, ja ase menee rikki, ja Joe vähän suutahtaa siitä, joten äiti päättää, että minäpäs käyn korjaamassa tämän tilanteen silleen, että mä ostan hänelle uuden aseen. Hän menee sitten asekauppaan, ja siellä hän toi paperibyrokratia vie voiton, ja hän päättää, että en ostakaan virallista asetta, vaan ostan hänelle laittoman utsin. Samalla sitten asekaupan ohella hän joutuu todistamaan murhaa. Ja sen jälkeen alkaakin sitten semmoinen eräänlainen, voisiko sanoa vähän semmoinen juttu, että rikolliset yrittää vähän päästä sen mummelin perään, ja sitten samalla Joe yrittää saada niitä rikollisia kiinni. Näihin ajankohtiin tuli paljon tämän tyylisiä elokuvia. Muun muassa esimerkkinä voisi mainita vaikka Tom Hanksin tähdittämä Turner ja täystuho, missä sitten ollaan Bordeaux Dogin kanssa parikkain. Ja sitten pareittain. Ja sitten
K9, jota tähdittää James Belushi. Siinä ollaan sitten Saksan paimen koiran kanssa pareittain. Ja sitten myöskin samana vuonna muistaakseni, tai ehkä vähän myöhemmin kuitenkin, ilmestyi elokuva nimeltä Kyttä ja puolikas, missä on niin kuin esikoululainen ja sitten Burt Reynolds pareina. Nämä on vähän sellaisia, niin kuin, ja tässä elokuvassa sitten ollaan vanha mummo ja poika. Sylvester Stallone oli mun mielestä tämän niin kuin elokuvan se heikkous. Hän ei ole oikeasti mitenkään hirveän hyvä komedianäyttelijä. Ja se vähän niin kuin tuntuu, koska tämä, joka esittää siis tätä, sen äiti, mikäs niminen se oli nyt sen äiti, Estelle Keddie, niin hän on niin kuin ihan ammattilainen. Hän on ollut muun muassa siinä Tyttökullat-sarjassa muistaakseni näytteli. Että hän on niinku semmoinen ihan aito komedianäyttelijä, mutta Sylvester Stallone ei ole, joten sitten mun mielestä siinä vähän niinku kemiat eivät kohtaa. Vaan Sylvester Stallone näyttelee vääjäämättä vähän liian yli. Muutenkin tuo juonen kuvio oli vähän outo ja silleen, että siinä isoja bisnespamppuja sitten mukana kanssa tässä touhussa. Mutta muuten elokuva olisi voinut olla hyvä. Mua vaan ärsyttää sen äidin semmoinen eräänlainen tyhmyys. Hän, ei niinku, hän on tosi terävä päästään. Hän näkee, niinku, että rekisterikilvet ja tällä, hän tajuaa, miten on oikein, mutta hän ei ymmärrä sitä oikein, että ei ole ihan oikeasti ok ostella vittu laittomia utseja tuolta kadulta. Et silleen niinku alkoi vähän mietityttää. Mutta muuten elokuva ei ole todellakaan niin huono, mitä siitä puhutaan. Vaan itse asiassa omasta mielestäni tässä oli viihdyttäviä kohtauksia ja on mielestäni parempi komedia kuin esimerkiksi Oscar. Oletteko tietoisia esimerkiksi tästä tarinasta, että Arnold Schwarzenegger laittoi aikoinaan huhun liikkeelle tämän elokuvan käsikirjoituksen lähtenyt kastauskierrokselle, laittanut huhun liikkeelle, että hän haluaisi niin kauheasti tehdä tämän elokuvan. Ja on valmis tekemään mitä vaan sen eteen, niin Sylvester Stallone tarttui siihen koukkuun ja meni itse puolet halvemmalla tähän leffaan. Ja sehän oli sitten ihan vaan paskapuheeksi osoittautunut. Eli Schwarzeneggerissä pääsi nauraa sitten vähän partaansa. Itse vähän on sitä mieltä, että varaa ei ole kauheasti naureskella, jos sä teet sellaisia elokuvia kuin Junior. Mutta tämän elokuvan hän ohjasi mies nimeltä Roger Spottiswoode. Hän on ohjannut mun mielestä semmoisen todella hienon lentokoneelokuvan nimeltä Air America. Se kannattaa myöskin katsoa. Joten mä nyt voisin antaa ne tähdet sitten, ettei jaaritella sen kummemmin. Niin mä annan tähtiä tälle 2 kappaletta. Mun mielestä tää oli ihan viihdyttävä, mutta ihan syystä tällä ei voinut antaa 2 tähteä enempää. Tässä oli niin paljon loogisia ongelmia. Ja logiikka ei ihan aidosti pelaa tässä leffassa niin kuin alkuunkaan. Mutta viihdyttävä tämä oli ja 2 tähteä saa riittää. Ja arvakkaas mitä. Tämä jakso oli vähän niin kuin tässä. Ja muistakaa käydä hei YouTubesta tilaamassa Videospace-kanava. Ja samalla hei kirjoittakaa kysymyksiä alle ja palautetta saa antaa ja pitää antaa. Käykää myöskin Facebookissa ottaa Videospace haltuun mahdollisimman monin tavoin. Siellä on semmoinen videosäkki, niin sieltä löytyy kaikki Videospace-materiaali. Kiitos, nähdään ensi viikolla. Morjens!